Sorry, mulla on vähän tökkä kävely, kun mä oon 3 kuukautta ryypännyt putkeen. Mites tänään? Mitäs kuuluu? Tänään mä en oo ryypännyt. Heti ensimmäinen päivä, kun mä lähdin sieltä tulos, niin mä menin ryyppään. Miten sinä niin pääsi käymään? No, siinä kävi niin, että en minä tiedä, miksi siinä kävi niin. Siinä vaan oltiin niin kauan raittiina, että teki mieli juoda. Voi vittu, kun tärisee niin paljon, ettei saa. No siitä saa kaivia. No,